ja me olemme sitä mieltä. Tervetuloa Setä Mieltä podcastiin. Täällä on lämmin tunnelma. Ville, kerrotko mitä teit äsken? No niin kuin konvoi mielenosoittaja konsanaa, niin piereskeli muutaman kerran. Eikö ensin laitat ovenkin ja sitten pieräsit? Kyllä. Niin. Hei, mä haluan kysyä, että kun me tehdään tätä sun... Spellegrino on nyt meidän uusi sponsor. Tai siis vaan, mutta miksi se on muovipullos? No sitä pitää kysyä sponsorilta. Niin, ja miksi et sä siis... Täällä muut joutuu juomaan tämmöstä yököttävää villi. Tomille avaamaton. Mä en koskaan. Villi, vissy, sitruuna, katajamarja. Miksi teillä on tämmöstä täällä? No, en minä näistä päätä. Saatiin halvalla iso erä. Ja siis mä tykkään tosta katajasta. Kataja on niinku silleen, että jos miettii niinku mikä maku on paras, niin kataja. Ihan oikeesti kukaan ei oikeesti tykkää. Aamulla kun mä herään, niin mä mietin, että oispa katajaa. Niin. Ja vähän sitruunaa myös siinä. Ja Janne kataja. Janne kataja syö pelkästään jauhelihaa. Tiesittekö te sitä? Sanoksä näin? Joo, kyllä se jossain monta prosenttia. Janne on mun ihan siis, mä olen lukiokavereita, ja hän on syönyt, hänen ruokailutottumuksensa on aina ollut tommoset. Ja ne on tuottanut tulosta. Kyllä. On. Janne, joo, mutta se ei koske, siis ihan oikeasti, se ei niinku todellakaan koske mihinkään muuhun kuin jauhelihaa. Siis oikeasti? Ihan oikeasti. Tämä on siis... Ja mä oon aina miettinyt, että hän on niinku jotenkin avoimielinen, mutta ei ole. No tämän suhteen ei ole. Joo. Tämän suhteen ei ole. Janne on mun ihan siis aidosti hyvä ystävä. Terveisiä Jannelle. No Jannehän voisi tulla joskus podcastiin vieraaksi. Niin vois. Miksipä se ei? Kyllä mä keksin monia syitä, minkä takia Janne ei halua tulla tänne. Mutta kyllä mä voin kysyä sitä. No kysy. Kysy heti. Sulla on muuten hieno pipo. Kiitos. Kiitos muuten Erkki Meriluodolle, seuran päätoimittajalle. Niin sain ihan... Koska on niin kova influenssari, niin pyysin, että vittu nyt on niin hieno pipo, että mun on pakko saada tommonen. Niin, että tämmönen seurapipo, joo, missä lukee seura. Että nyt ihmiset sit ehkä, jos sanoit, että jos ei tietäisi mitään ja näkisi ton pipon, niin ei tulisi ekana mieleen, että käympä katsomassa mikäli. Arvaa Tomi, mitä tän näköinen kaveri sanoi, kun se tuli ovesta sisään ja näki mut. No. Sulla on ruma pipo, miksi sulla on noita rumia pipoja? Mutta tavallaan tuossa oltiin, että ei oo, koska tuohan toi tyylikäs. No on toi jo tavallaan tyylikäs. Sulla on pipojen seinäruusu päällä. mä oon kuitenkin silleen pragmaattinen niin, ihminen. Niin, ja sä et ole hipsteri niin kuin minä. Joo, en, mä ymmärrän. Mutta siis mä oon silleen pragmaattinen, että mun pipolla on käyttötarkoitus. Että tuolla pipolla ei mitään muuta mikä käyttötarkoitus sun pipolla on nyt tällä hetkellä? No, tällä hetkellä mä jätin sen vaan päähän, koska mulla on bad hair day. Näin. Siis tää pipo on pelkästään ja vain ja ainoastaan Ego tekemässä musta komeamman. Mäpä kerron. Antin pipolla on se funktio, että siihen saa korvaläpät niin, että näyttää hyvältä. Mm, se on totta. Plus Ville, nämä sun reaktiot on niin kuin, tämä pipo maksoi 35 euroa, niin se on maksanut itseänsä moneen kertaan takaisin. Esimerkiksi tilasin tämän Jenkeistä. Tulliin meni kanssa. Tai itse tilasin kaksi pipoa, koska mä ajattelin, että jos nämä niin kuin sopii mulle. Onko Instagram löytyy? Varmaan on Instagramista. Siis sä tilasit neteistä. Neteistä. Ymmärrätkö, miten vahingollista toi on ilmastolle? En. Mut hei, mä oon tukenut Iikka Kiven twiittejä tällä viikolla. Mä oon tehnyt muutaman laskelman. Joo. Sarah Safak. Joo. Mitä se oli? 69 lentoa vuodessa. Joo. Arvio. 69. 69. Lentotunti. Yksi neljäsosa tonnia päästöä. Joo. Ville tuli äsken yhtä paljon päästöä. Niin tuli. Okei, ja mitä olisi keskimäärin perkeen tuon 4 tuntia suunta? Joo. Sovitaan näin. Eli, mitä Abu Dhabi, kun 4 tuntia. Niin, eikä 2 tonnia perkeen tuon. Mm. Niin se on sitten 2 × 69. Siinä on niin kuin Sarah Safakin päästöt. Eräs koomikko Oulussa. Kaksi lasta. Joo. Lapsella vuosittainen kulutus keskimäärin 59 tonnia. Joo. Eli se kertaa 2, ymmärtääkseni. Plus pari pipoa. 118 tonnia. On, siis toi on 138 tonnia, on toi Sarah Safakin lennot. Niin, se lentää Dubaihin 69 kertaa. Jep. Ja sitten toi Kive Iikan lapset on 118 tonnia. Siis huon pelkät lapset. Mm, mm. 59. 118 tonnia. Mm. Jos se 59 kertaa 2 niin, on 118, niin. Ja sitten jos se laitetaan tonneiksi, niin se on tonni. Kyllä, just niin. Näin. Niin mä vaan mietin tätä näin, että miten tämä kaava menee. Toi on mielenkiintoinen. Joo, ja siis en ihan sama yksi lysti, mutta siis oli vaan hauska
avaan siis Twitterissä avasin tämän, mitä Sara oli sanonut tässä hänen avautumisessaan Iikalle. Ja se pointti oli se, että hänen mielestään on perusteltua, jos hän on tehnyt duunia asioiden eteen, että saanut rahaa ja tykkää lentää eli tuhota luontoa, niin silloin se on ok. Jos on tehnyt töitä sen eteen ja tykkää siitä luonnon tuhoamisesta, niin se on ok. Niin, että tavallaan ihan mitä olen ansainnut sen, koska teen työtä. Kyllä, kyllä. Niin se oli mun mielestä jotenkin absurdi, että se oli heittänyt niin, mutta siis ilmeisesti oli oikeasti sitä mieltä. Niin, niin. Ja siis tavallaan mä oon samaa mieltä, mutta mä en tykkää luonnon tuhoamisesta. Niin, mutta tossakin on kyllä jännä, että tavallaan mikä on se oikeutus. Miksi, mutta tavallaan jos sä maksaisit niitä hiilikompensaatiot. Niin, ja ehkä maksaakin. Ehkä maksaakin, joo. Mä olin jotenkin tullut hirveän semmoinen, tähän lentämiseen varsinkin semmoinen sisäänrakennettu kriittisyys. Mä olin tuossa viime viikolla sanoin, että mä lähden tyttären kanssa niin työkaverille sanoin, että lähden niin työkaverin kanssa Lontooseen viikon päästä. Sitten tuli, niin kuin, tavallaan imasen, että voiko mä sanoa tolleen? Sitten voit sanoa laivalla. Niin, laivalla. Niin, lentohäpeä. Totta kai me mennään laivalla. Niin, lentohäpeä. Joo. Me ollaan puhuttu tästä vitun tylsä aihe, ei puhuta tästä. Sä oot hyvä, kun sä arvioit, mikä on tylsä aihe. Mun mielestä on tylsä aihe. No hyvä. Hei, otan nopea yliarvostettu tähän väliin. Okei, lentäminen. Ei, no voidaan ottaa sekin. Aliarvostettu, ajattelin lentää Ouluun. Oi, oi. Mä oon käsit perjantaina Malakaa. Laiva. Laivalla. Ei laivalla. Kauan matka kestää. Laivalla aika pitkään. Takaisin torstaakseni eihin käymään juurikaan maissa. Yliarvostettu Tupperware. Yliarvostettu rasiana, aliarvostettu kutsuina. Aika mielenkiintoinen kääntö monella tapaa. Minkä takia rasiat ei mielestä? Koska on paljon parempia kuin rasiata kuin Tupperware. Mikä? No mitä, yleensä kaupasta löytyy semmoinen lasinen, joku lasinen juttu ja kunnon napsut. Se kun laittaa kiinni kanne, pitää kuin niin sitten semmoinen, että se kestää, että se ei leviä reppu. Joo. Mitäs Ville? Mun täytyy sanoa aliarvostettu, ja mä sanon sen takia, että nykyäänhän siis Tupperware-myyjän löytäminen on aivan äärimmäisen hankalaa. Mä tiedän yhden. No, sanoppa hänelle, että soittele. Ei kun Instas, Helsingin oviasennus, eti sellainen, että sulta saa kuulemma kippoja. Niin, ei se noin mene, koska okay, mä muistan. Okei, haluaisin mä järkkää kutsut. Ei kun ihan siis, mut mä muistan lapsena, kun niitä oli ja niitä tuli ja se oli siellä, ne oli kivoja sen takia, koska siellä oli paljon herkkuja. Ja siis sieltä sai täytekakkuja ja kaikkea muuta, mutta ei ole sen jälkeen, mä kaipaisin Tupperware-kutsuja, koska se... Mähän kävin niinku vaan niinku ilmoittautumatta, että mä otin aina pari ilhen pois, mä olin semmoinen Tupperware-varettaja. Mut mennään eteenpäin. Mihin tää liittyy? Ei tää liity mihinkään, mutta... Onko sun Tupperware kotona? Mä vastaan kohta, mutta tuli vaan ajatuksena mieleen, että jos nyt siellä kipporvare... Oletko me nyt Tupperwaren vyöhykkeen? Vieraana tässä lähetyksessä on Suomen Kipporvare-yhdistyksen naiset. Muistatko mistä he osaa? Kummeli. Kipporvare-yrittäjiä, jos löytyy sieltä linjoilta, niin totta kai Tupperware-ihmiset voi myös sponsoroida tätä. Siis mä mielelläni pitäisin tässä jotain kulhoja pöydällä. Eikö me voitaisiin järjestää Tupperware-kutsut tässä podcastissa? No se olisi kyllä parasta. Livenä. Se striimattaisi Instagramiin. Kaikki myös Helsingin oviasennus. Mikä vittu tämä Helsingin oviasennus on? Me seuraa Instas. Mutta miksi se liittyy? Hän on myös Kipporvare-miehiä. Kuka, minkä niminen? Helsingin oviasennus. Niin, mutta onko se joku meidän tuttu? Ei. Tai mun tuttu on, mutta ei sun tuttu. Et sä tunne sitä. Mistä sä tiedät? No porilaisia, mä tunnen kaikki porilaiset. Miksi porilainen on Helsingin oviasennuksessa? No ei mennä siihen. Onko se CrossFitin harrastaja? On, tietenkin. Onko se Jonne Koski? Ei, se on vanhempi mies. Onko se Mikko Salo? Ei, se on kyllä hauska, Mikko Salo. Nyt on paljon parempaa podcast-viihdettä kuin ilmastointipuhe. Onko se... No okei, mennään kova asia, eli mikä mun mielipide on? Mikä mun mielipide on? Mennään kovaan asiaan, voi! Tupperware kipot on mun mielestä ihan älyttömän hyviä, mutta Tomilla oli mun mielestä pointti tossa, koska kaikissa tällaisissa verkostomarkkinointi tai tämän kaltaisissa jutuissa kapitalisti, en ole kapitalisti, no mä ehkä... No vittu. Mä
vaan nyt vittu, mitä sä et jauhaa? Totta no, kai. Ei, Hitlerkin miettii se, että onks mä oikeistolla vai onks mä vähän keskellä? Siis sä yrität niin pahasti olla vasemmistolainen, että se niinku... No kato nyt mun pipaa, en mä voi olla oikealla. Siis, sä tilasit toi netistä, jenkeistä. No mut se oli Insta mainos, se on ihan eri asia. Ei se liity kapitalismiin millään tapaa. Mut sä yrität pakkomielteisesti rakentaa vasemmistolaiset imagoa itsellesi. Okei, mä näyttelen kapitalisti. Sä yrität Helsingin stand-up-klubeilla näytellä vasemmistolaista köyhää. Mä yritin kerran näytellä Helsingin klubilla niin oikeistolaista, niin tehdä karitatyyriä oikeisto stand-up-koomikosta. Sitten tuli antivitsi. Jengi antoi seiste taputsilla. Miksi kerrot Akoniemen juttuja? Yritin kertoa jotain juttua, että vitsi kun on pyöräilijä ja itse katumasturilla, niin kyllä se alkaa ärsyttää. Niin jengi vaan tuijotti. Ne ei niinku nähdä sitä. Ja sitten niin... Hei, laita äänet päälle puolen. Se olisi kiva, että mekin kuultaisiin tuen viestiä. Niin, sori. Mutta siis silleen, että mä muistan, että ei vaan hahmo, että sori, että mä olin menossa kokoomuksen juhliin onkin niitä juttuja. Ja sitten kaikki vaan tuijottaa. Ei mitään ironian tajua niin kuin ihmiselle. Niin kuin, siis musta tuntuu, että vasemmisto, jos miettii, että oikeasti ja vasemmisto, jos tehdään huumoria, niin oikeasti jos saa lyödä aika paljon. Mm. Vasemmistolaiset suuttuu tosi nopeasti. Se on yksi vitsi telkkarissa, ne on siellä, että ei te näin oikein mene. Mm. Mut kyllähän oikeasti... Mutta ei tästä puhuttomi. Miksi sä puhut tästä? No mä nyt puhun tästä. Hei, puhutaan kapitalismista hetkiä, koska siis mun mielestä kapitalismi toimii silleen, että hyviä tuotteita saa kaupasta. Ja niin kuin silleen, että jos tuotetta ei saa kaupasta, niin kuin että joku S-market on silleen, että me ei oteta tätä myyntiä, ja siis joo, tää on parempi, no voi olla, mutta tuskin on. Niin kuin se, että hyvät tuotteet löytyy aina kaupasta. Sille, että jos se ei löydy kaupasta, niin siinä on jotain pielessä. Niin. Se voi olla ansaintamallissa myös. Väärin. Okay. Mä oon yrittänyt metsästää mun lähi K-marketista, josta pidän, että siellä on hyvä valikoima, niin sitä sun kehumaa valmisriisiä ei löydy. No ehkä se on niin tämmönen uusi tuote. Mutta sä et voi niinku... Kato, Antti on early adapter. Ja jos sä käyt siellä sun hipsterin mustapekassa, niin se on niinku eri kuin missä käy niinku muut ihmiset, niinku tavalliset kuolevaiset. No siis me vasemmistolaiset käydään vain Mielestäni ihmisten puolueessa, Atte Järvinen on nero, niin ihmisten puolueessa oli kirjattu hyvin, että pitää niin kuin tämmöistä poliittista keskustelua, että mikä systeemi toimii. Ja loppupöytäkirja oli tämän, että sovitaan nyt niin, olikohan sen, että kommunismi on hyvä aate, mutta ei toimi. Ja kapitalismi on paha aate, mutta toimii. Mut siis palatakseni tähän niin kuin vasemmisto-oikeisto, miksei siitä saa puhua, niin se on siis näin, että jos sä kerrot vitsin, jossa mollataan niin kuin vasemmistolaisia tai vasemmistoa tai vihreitä, niin kyllä se niin kuin Helsingin klubeilla niin on silleen vähän, mutta sit kun sä pistät keskusta ja kokoomuksen, niin kaikki on se, ei saatana, miten hauska toi tyyppi se, on. Niin kuin, mutta on se vähän ristiriitaista sinänsä, että eikö se vähän niin kuin ylöspäin, niin kuin sanoit, että pitää lyödä ylöspäin, niin se on hauskempaa. Mutta tässä näin sitten, että esimerkiksi vihreä edustaja mun mielestä niin kuin hyvin korkealla. Niin, ja tämäkin on mielenkiintoinen kysymys, niin kuin riippuu, mistä sä katot. Ja silleen, että me ihmistä arvotetaan itteemme ihan eri tasolla. Jos sä katot sieltä vasemmista, että jos sä katot sieltä oikeasta kapitalistin Mustanpekan tornista, niin kyllä se vasemmistolainen vihreä on siellä alempaa. Mutta tästä täytyy sanoa siis. Eikö se ole niin? On. No niin. Mutta tarkoitan myös sitä, että ei sitä lähtisi suoraan, vaan sitä, että ensin voi niinku tehdä vitsejä tosta suunnasta. Tohon suuntaan, ja sitten tonne suuntaan, ja tonne suuntaan. Mutta sitten vähän menee, että kritisoidaan vasempaa, niin sit no, mutta kerropa Roksissa vasemmistolaisia kritisoiva vitsi, niin sä oot silleen... mutta siis... Laitetaan tänne listalle nimi, että ei enää tänne. Mut Ville, siis totuus on se, että mä äänestän kuitenkin vasemmistopuoluetta. Et ihan sama, mitä sä sanot, niin mä äänestän vasemmistopuoluetta. Että et ei se sitä mun äänestyskäyttäytymistä tää niinku välttämättä... Niinku oot sä samppani ja vassari? Se on muista sellainen mahtava termi. Se ehkä kuvaa mua parhaiten, champagne vassari. Et sit mitä enemmän alkaa saamaan rahaa, niin silti sanoo vasemmista otetaan ihan kivoin. Mutta... Ja, niin, no. Niin mäkin äänestän vasemmista puolella. Kaikkien, me ollaan koomikoita. Niin. Ja tämä oli Vasemmistoliiton maksettu kapollinen yhteistyö Vasemmistoliiton kanssa. Koodilla Antti Akkonen. Ei, siitä tulikin mieleen.
Tätä podcastia sponsoroi Pirkka Inkivääri shotti. 500 millilitran pullot tuli kauppoihin nyt. Siitäkään niinku, jengi ei taju ironiaa Instassa. Tämä oli mun mielestä niinku ihan... Eli sä oot tehnyt nyt päivityksen? Mä oon tehnyt 2 päivitystä. Ja mikä toiseen mun piti niinku kirjoittaa se auki se vitsi, koska jengi ei tajunnut. Mikä se alkuperäinen vitsi oli? Alkuperäinen vitsi oli se, mulla oli 0,5 litran inkivääri shotti kädessä, joka oli niinku tämmönen Spellegrinon kokoinen pullo. Ja mua naurattaa se, että tää on niinku shotti. Mm. Ja sit mä sanoin, että nyt tää menee testiin. Mm. Ja pidetään pokeja. Mä ymmärrän, että se on ihan sikatyhmä vitsi ja se on sellainen setämies vitsi, mutta mua nauratti niin paljon. Ja sit jengi on se, älä kokonaan juo sitä. Ei ne oikeesti. Oli. Mutta onko sä miettinyt sitä, niinku, että se ei ole ehkä sen yleisössä vika, vai se voi olla myös siinä vitsissä? Joo, totta kai. Mutta silleen, että jengi tietää, kuinka tyhmä mä oon. Niin, sinä sekin, että jos vaikka Ville olisi laittanut se, niin kaikki olisi vitsi. Ei Ville juo ihan. Nimenomaan. Niin. Mutta kun sä oot siellä, ne on siellä, että ehkä Antti ei vaan tai... Ja siis mä sain suosituksia, että mikä on parempi. Mm. Tai sitten ne vaan, että sä ajattelit, että sä näytit oikeasti sitä pienempää, mutta sun kädessä se näyttää vaan niin isolta. Mulla on monesti sanottu niin, että tossa se näyttää jotenkin isolta. Sun kädessä näyttää paljon isommalta. Kuvissa se näyttää paljon isommalta. Hei, tää on niin hyvä aasinsilta tähän mullakin juttuun. Mullakin olisi aasinsilta just tähän. No okei, vedä sun aasinsilta. Kerro se. Tää mun juttu on niin hyvä, että se kestää ilmankin. No siis isoista käsistä niin piti kysyä TV-vinkkiä, tai ei oikeastaan voi vielä suositella, mutta tänään alkoi Disney Plusalla siis Pam and Tommy. Eli siis Pamela Anderson ja Tommy Leen tuosta, kun se sexteipi vuoti, siis internettiin vuonna 97-ish. Siis ei edes ollut internet, vaan VHS. Jep, mutta niinku, aina sitä ruvettiin kopioon, meidän jengi pystyi tilaamaan internetistä sitä VHS-sää. Ja varmaan kirjepostilla myös. joka tapauksessa Seth Rogen esittää sitä... työmiestä, joka pölli sen nauhan, niin katoin tuossa siis puolisen tuntia sitä sarjaa. Niinku, siis on musta niinku super mielenkiintoista semmoista, miten mä sanoisin, lähihistoriaa meille. Mm. Et jotenkin, mitä tapahtui? Niin, jotenkin hämärästi muistaa, mä olin joku 15-vuotias, että se ei sitten ollut mitenkään semmoinen, että sitä olisi niinku silleen seurannut, mutta ties kuitenkin, että tämä juttu on. Mut kyllä se jäi niinku kulttuurimuisti. Jäi sillä, että se oli iso juttu. Niin, ja se oli ensimmäinen. Eikö se ollut niin kuin ensimmäisiä tämmöisiä niin kuin vuodettuja? Oli Paris Hiltonit ja muut. Mm. Mutta isoista käsistä tuli vaan mieleen, koska mun mielestä Tommy Leellä oli niin kuin mammuttimaisen kokoinen kyrpä. Todella pienet kädet. Mutta tosi pienet kädet. Ehkä se oli Pamelalla oli vaan pienet kädet. Mm. En tiedä. Mutta siis meinaatteko katsoa? Siis kiinnostaako teitä lainkaan tämä... Niin paljon mä katson sen. Niin, kun mustakin tuntuu, että mä nyt kuulin jo oleellisen. Joku niin kuin remonttimies suuttuneena varasti sen ja laittoi eteenpäin. Piste. Se oli se tosi tarina, mikä kuultu jo silloin. Mutta siis joo, mulla tuli vaan mieleen tosta, kun Disney Plussa, niin onko sä kattonut sitten Book of Boba Fettia ollenkaan? En, enkä kato. Miks et? Mä pyrin rajoittaa... Mä pidän siis Star Warsista, mutta mä pyrin rajoittamaan mun Star Wars-siuteni niihin elokuviin. Ja erityisesti tiettyihin elokuviin. Eli sä et ole katsonut edes Mandalorianin ekaa kautta? Mä katsoin pari jaksoa mun tyttären kanssa siitä ja sit ei jaksanut. Toi on ihan sairaan hyvä sarja. Niin, varmaan jos tykkää tommosesta vitu aavikolla laserpyssyistä ja sit varmaan... Tänään jo katsoa. Miksi sä niinku aina suhtaudet noin pilkollisesti? Miksi sä niinku luettelet noit siihen niinku... Mä oon siis kattonut semmosia analyysivideoita, missä pilkotaan jokainen jakso silleen palasiin semmosia easter eggejä, mitä tuolla takana näkyy. Toi on se konkurimiekka, jonka löytyi sieltä ja sieltä. Niinku ihan supermielenkiintoisia. Siis jos joku osaisi perustella, siis tää niinku Mandalorian ja nää Boba Fett-jutut, niin tää on niinku ihan silleen, näitä mä voisin katsoa. Mut siis jos joku perustelisi mulle niinku todella hyvin, niinku ehkä sen draaman tai jonkun muun kautta, niinku vaikka jonkun Game of Thronesin tai jonkun... tämmöisen sarjan, mitä mä en ymmärrä, koska mä oon oppinut esimerkiksi katsoa historiallista draamaa niinku siis, kokeilemaan, mutta no kun mä vaan rupeen niin jotenkin vittu draamasarjosta, niin kuin, se on niinku draamasarjojen draamasarja. Niin, mutta kun mulla tulee se, siis se mä pahoittelen, että mä suhtaudun pilkallisesti näihin lasereihin ja lohikäärmeen, mutta heti kun tiedät, kun tulee ruutuun, tulee lohikäärme, sä ajattelet, että ei vittu, niin kuin, miksi? Mutta se on eri asia kuin joku tyyppi kävelee vetten päällä, niin sitä voi vaikka opiskella.
Se on eri juttu. Et se ei ole sille ongelma. Tai joku kieli, mitä kukaan ei puhu, niin mä opettelen tämän. Kyllä teillä on jo fair point. No siis TV-ssä saa katsoa ihan mitä vaan. Oliko sulla vielä aasi? Ei oo. Mutta okay. Aasi siltä aiheeseen. Isot gullit, niinkö? No, sä sanoit sen. Anteeksi, mitä? Tässä on nyt kuva naisesta. Mikä tää on? Ja mun kysymys, tää on hypoteettinen kysymys. Hypoteettinen kysymys, älkää vastatko heti, koska tätä pitää taustuttaa. Te olette sinkkuja. Hän on 22-vuotias Sauna Rae, Shona Rae, joka siis Sauna lapsena hän on siis 8-vuotiaan ihmisen kehossa jumissa, koska hän sai lapsena syövän, aivosyövän, joka sitten kemoterapia niin aiheutti aivoille sen, että hän jäi niin tämän mittaiseksi ja näyttää siis noin 10-vuotiaalta. Niin mun kysymys on se, että panisitko? Ei. Mitä? Se on Ville. Mitä? Mun vaivaa? Mun kysymys. Ei enempää raamattua sulle kyllä. No mitä helvettiä? Mitä sä luulee? Mun kysymys on, että seurustelisitko hänen kanssaan? Ja hän on siis 120 senttiä, eli mun pituinen. Niin hän, niinku... Mikä tää on? Tää on todella ahdistavaa. Tää on mun mielestä vaan niinku filosofinen keskustelu. Hän on täysikäinen. Ja niin, mutta miksi tää, siis, jos tää kysyin, että panisitko, niin miksi mun panaa mun piikki? Sinähän tässä sairasi. Siis tää kuulostaa ihan, tää näyttää siis... Hän on myös TV-sarjassa, että haluaa olla itse julkisuudessa, että tämän takia... Niin, mutta mulla on semmonen olo, että mä olisin eksynyt jonkun iskemalaulajan bileisiin ja me katsotaan tietokonetta. Siis et ei. Ei. Jos sä kyllä selität. Niin kuin miksi tähän pitää ottaa kantaa? No kerro oma kantaa. Mielenkiintoinen. Kerro oma kantaa ensin. No en tietenkään. Niin ei. Äijä lyö pöytään tommosen niinku ihan puskista tulevan kuvan. Mitä kertoo taustaa. Sit kun mä kysyn joku tarkentavan kysymyksen, niin mikä on joku sairas ihminen? Jos kysytään, että kerro oma näkökulma, niin en kerro. Ei kun kerro. En seurustelisi. Koska miettikää niitä. En tykkää bruneteista. Eikö miettikää niitä tilanteita, että se mietin nekin... Tää on ihan hirveä tilanne jo nyt. Mä en halua mitenkään olla mukana. Tää on maailman kamali. Ei tämmöstä, ei saa tehdä mä näin. Mä oon mieluummin kärkkäisen mainoksessa kuin tässä tilanteessa. Mä ajattelen, että pitää Petraa viimeksi. No joo, en tiedä menikö parempaan suuntaan. Ei, mutta se mielenkiintoinen filosofinen pohdinta. Että ei ollut mitenkään. Ei ollut. Laita pois se kuva nyt. Mut siis, kenet hän nyt sitten löytää? Varmaan joku pedofiili, se on varmaan se vastaus. No siis, hän itsekin sanoi haastattelussa, että miehen löytäminen on ollut haaste, että tavallaan on tunkuu, mutta on suuri osa niin aikamoisia kriipejä tyyppejä. Joo. Mutta onko se sitten silleen, että jos hän on niinku henkisesti 22, mutta ruumiillisesti hieman nuorempi, niin onko se 8-vuotias. Niin, että pedareilla ei ole niinku mitään väliä sille niinku luonteella? No ilmeisesti sille ei ole ihan hirveä, se ei ole ensimmäisiä juttuja. Ei mennä ehkä. Niin, mutta se on tavallaan tärkeä asia. Se on käänteisesti sinä. Korkeintaan 12-vuotiaat. Niin, eli joku pedari voisi periaatteessa, jos kiinnostuisi luonteesta, niin kiinnostuu Antista. Kyllä. Mutta se on niin lapsellinen, että ei kestä niitä juttuja. Ei kun nimenomaan siis huomioon. Sä oot 42-vuotiaan miehen ruumiissa, mutta sä oot henkisesti niinku... Jos on tavoite oli päästä mistään kotipileistä irti, mitä mä jo ikinä pitää, niin onneksi olkoon, sä just onnistuit siinä. No siis miettikää millaisia niinku keskusteluavauksia on ollut bileissä. Miettikää millaisia bileitä. Filosofinen keskustelu, missä mä olisin. Mun ystävä Antti tulee tänne, siis sillä voi olla joku kuva mukana. Älkää päästäkö. Mä oon ollut vaan yläasteella 8 vuotta. Filosofian kurssilla. Tämä oli mun mielestä filosofinen keskustelu. Heitetään tämmönen niinku pulma ja keskustellaan siitä erilaisista näkökulmista. Mä kävin vähän erilaisilla filosofian tunneilla. Joo, mä tiedän, mutta mun mielestä, jos sä kertoisit, mikä koulu tää oli. Ja kuka tää henkilö on, joka veti näitä tunteja. Koska... Anja, me luettiin myös Sofian valinta siellä. Se oli mielenkiintoinen kirja. Okei. Okay.
niin täytyy sanoa, että mulla on todella epämukavaa. Sä onnistuit niinku... Mut mä sanoin Villelle, että mä yritän puskea tänään vähän rajoja ja voi olla, että tää editoidaan pois, mutta ei kyllä editoida. Tämä meni, siis mun mielestä teillä oli hyvät ei, vastaukset. Ei me tätä editoida pois. Tässä joku rikosoikeudellinen todistusarvo on. Siis mun mielestä oli vähän hauska tilanne, jos ajattelee semmoinen, että hän löytää jonkun täysikäisen ja niin kuin normaalin pituisen ihmisen, miehen tai naisen, ja sitten hän joutuu selittelemään jossain ravintolassa, että tämä on oikeasti, hän on 22-vuotias. Ja että... Niin kyllä mä ymmärrän, ja taisi tavallaan toisinpäin, että hän ei myöskään voi ottaa fyysisesti oman ikäistään, koska silloin hän olisi... Ei niin, se olisi laitonta. Niin, se olisi laitonta. Niin on ongelmaa, toki ihmisellä on varmasti. On, ja siis voin sanoa, että netistä löytyy noita kuvia hänestä ja siis videopätkää, niin on aika mielenkiintoisen näköistä, kun kaveri vetää veippiä, niin kuin polttaa röökiä ja näyttää tolta, niin se on, joo. Mutta periaatteessa, mutta eikö toi, mikä tämä Hasabulla on vähän sama, siis sille, että hän Hasabulla, mikä se on se kaveri? Siis joku tommonen, hänen niin, nimensä on. Niin, mutta siis... se on mun mielestä joku 40 tai jotain se joo. Tyyppi, ja se näyttää niin kuin lapselta, ja sen takia tekee kaikki juttuja, se on niin kuin se maskotti tavallaan. Mutta hänestä näkee sen, että se on niin kuin, että jotenkin, että hän on varttuneempi. Kun taas Shonasta, niin ei mun mielestä niin kuin ihan hirveästi näy, että voisi olla myös vanhempi. Mm. Että ensimmäinen reaktio, että on aika nuori. Alle 10. Sitten se joskus on semmoinen sää, että komikkaa voidaan jännittää. Joo. Ja sitten se pitää joo. Päästä, purkaa sitä jotakin hauskaa tavalla, niin kuin vitsiä tai muuta. Kerro Ville vitsi. Kerro se sun seuraava ei, juttu, ei, koska ei tämä mene, Antti, niin, että sä luot jännittää. Sitten me puretaan se. Tämä ensimmäinen kerta, kun mä harkitsen, että jatkaanko mä tätä podcastia. Tää oli niinku niin puskista. Niinku, mä en olisi ikinä uskonut, että mulla on niinku epäilykseni, mutta ei, kyllä. Joo. Näin sitä käy, kun luo sisältä. Jotenkin mä niinku ehkä eniten tässä kiinnostaa, ei tää Antin filosofinen keskustelu, vaan se, että miksi tää niinku aihe? Koska tää oli... Loi aika hyvä jännitteen ja mä haluaisin kuulla, mitä mieltä, koska siis oishan teillä voinut olla, että mistä mä tiedän, mitä mieltä te olette. No ei, mitä mieltä? Eikä sitä voi kysymättä tietää. No nyt kun sä tiedät meidän mielipiteitä, niin oot sä nyt kokemusta rikkaa. Joo, siis hyvä. Tuli jotenkin luottavaisempi olo teihin. Oh. En tiedä, miten me voidaan jatkaa tästä. No, kerro se sun tarina, sulla oli joku messevä tarina. Ei mulla ole mitään messevä olihan tarina. Olihan se, puhuit, sulla oli ripuli. Aha, niin siis kun... Mutta kun se on vaikea kertoa tähän perään, mä en tiedä, mitä tästä voi jatkaa. Sun pitäisi niinku sanot jotenkin... vaan, että mulle kävi näin. Mutta kun ei se tunnu tämän jälkeen niinku oikein miltään. Siis... Okei, mä voin kertoa tähän yhden kevennyksen. Oulu, olkaa hereillä, 23. helmikuuta. Tämä mies tulee keskiviikkona Remakka-nimiseen stand-up-klubille, eli 45 Specialissa on ei ilta. Ei kevennä yhtään. Tässä. Ei niin, mä tiedän se. Ja mä oon siellä siis isännöimässä, ja tämä keikka varmistui. Onnea Oulu. Mutta vain... Nyt keveni mukavasti. Joo, mutta siis K18 on tää. Mut Shona ei siis pääse. Pääsee, jos sillä on paperit. Paperilla pääsee, tietenkin. Oon siellä tosiaan isännöimässä iltaa. Tää varmistui tänään, että tää tapahtuu, niin pitää vaan varata lennot. Lennot Ouluun, mutta laittakaa kalenteria, tulkaa katsomaan. Siellä saattaa jotain missäjäkin lentämässä sitten, koska ne niin, ei, Saran kanssa. Niin, ne ei ole lentänyt tarpeeksi tänä vuonna. Niin. Mites koomikoita, onko siellä lentelemässä? Ei tarvitse olla. Vasemmistolaiset koomikot menisivät onnibussille. Itse asiassa, niin, tämä on vähän niin kuin ristiriitainen, koska lennot oli todella halvat. Mutta eihän se sitä... Niin, mutta sä et ole true vassari. En olekaan. Mä äänestän heitä. Niin siis aggressiivinen ripuli oli vielä. Asiasta neljättä. Oota, mä teen tämän sille, että tämän pystyy.
Niistä Pämistä ja Tomista, niin mitäs sulla tota niin Ville? Ei kun Antin keikasta tuli mieleen. Eikö me leikataan sekin pois. Mistä Pämistä ja Tomista? Mitä me leikataan pois? Leikataanko me toi pois? Kerro nyt vaan se sun riippuvittu. Ei me leikata mitään pois. Ei me voida leikata, toihan on helmi kamaa. Kiitos. Niin. Koska se saataan niinku Antinlaari. Ei kun siis kun... Tiedätkö joskus on ollut, kun toinen ei taju huumoria? No siis näin, mulle kävi just eilen Instassa. Tuhannet ihmiset. Ei taju. Lähes siitä liikkeelle, käytännön asioista. Miten tää... Mitä tapahtuu? Alkoiko kuplimaan vatsassa? Missä sä olit? No joo. Siis kun on lopettanut nikotiinituotteiden käytön ja sitten on ottanut siihen korvaavia juttuja tilalle ja mä oon siis syönyt tämmösiä niinku mynttonen niitä pikkupastille ja muista, että ootin nähnyt mun rasia. Ja sit jos onko se niitä semmosia ksylit, siis semmosia pyöreät kovia vai niitä ksylit oli niitä imeskeltä? Ei vaan niitä semmosessa... tämmöisessä muovisessa rasiassa. Heksakoneen. Joo. Paljon niitä pitää vetää, että saa niinku tavallaan 20 milliä nikotiinia. Niin. Nyt se ei ole se pointti, vaan ne on siis tosi raikkaita ja niistä siis tulee vähän semmoinen. Mitä? Paljon sä oot syönyt niitä, että ei ole tavallaan nikotiinipuute haitannut? Eihän se niinku sitä korvaa. Se korvaa sitä niinku fiilistä, kun sä laitat, tiedätkö, semmoisen kylmän eukalyptuksisen nuuskan tonne onteloihin. Niin se on niinku korvike. Se on niinku toiminnalle korvike. Sanotaan, joo, että se ei ole mitenkään korvike niinku nikotiinille tai millekään muulle. Mutta sitten jos niitä imasee niinku liikaa, niin kuin siellä lukeekin, että niillä voi olla laksatiivisia vaikutuksia. Voi olla. Niin, voi olla. Ja siis ei pari kolme, mutta jos sä vedät niinku tosi paljon niitä. Hmm. Niin sit mä olin Mäkkärin kassalla. Ja sitten on sille Annelle sanonut, mä olin siinä tilausvaiheessa jo, että nyt on muuten semmoinen tilanne. Siis tiedätkö, nyt on semmoinen tilanne, että kohta pitää päästä. Mutta ei autokaistalla, vaan niinku ihan sisällä. Ei kun autokaistalla nimenomaan. Sitten siinä edessä ajoi Lexus. Sitten mä seuraan sitten Lexus-kuskin, niin vittu se, kun sille ei niinku riittänyt kate missään sen korkeassa. Sillä oli saatanan iso Lexus. Siis mä en tiedä, mitä tommoset Lexuksen maasturit maksaa, mutta mä luulen, että ne maksaa aika paljon. Maksaa paljon. Ensin joku 3-4 korttia. Sitten se oli, että mulla oli ikkuna auki, kun mä jouduttiin vuoroa, että mä pääsen. Mä olin jo maksanut, koska mä käytän Mäkkärin mobiiliäppiä, mikä mahdollistaa, että mä voisin mennä suoraan sinne niin kuin viimeiselle kaistalle. Ja hei, Mäkkäri kaveri sanoi, että kannattaa asentaa se appi ja antaa palautetta, koska palautteesta saa seuraavalla kerralla ilmaisen kahvin. En ole asentanut, mutta ihan tälleen Mäkkäri tavallaan sponsoroi tätä podcastia. Joo, kandee, koska sitten siellä on myös siis yllättävän hyviä etuja. Siis ihan muutamalla ostoksella sä saat uuden hampurilaisen ja näin poispäin. Mut siis joo, niinku, ja sitten tämä Lexus, koska se oli semmoinen, tietenkin kun tulee semmoinen oikein kunnon kapitalisti vastaan. Siis semmoinen, niinku, josta näkee ja kuulee, että nyt minulla on rahaa. Ja sitten se on, no okei, tässä joku, otetaan toinen kortti. Sekä ei toimi, se piti 3 korttia. Sitten se ääneisemme muuttui siinä kellossa vähän ja sitten se löysi 10 seteli jostain ja sai maksettua. Ja mulla niin kuin, tiedätkö, yltyy. Siis semmoinen, mulla ei ole aikoihin ollut semmoista niin kiristävää oloa silleen ja semmoinen fiilis, että kohta mulla ei ole niin kuin mitään muuta vaihtoehtoa kuin paskantaa tässä niin kuin todella aggressiivisesti housuihin. Siis, koska me ei voida jättää sitä autoa siihen ja mennä niin kuin sinne Mäkkärin vessaan, koska mä olin niinku between cars. Olisiko sulla ollut jotain vanhoja Mäkin pusseja, paperipusseja? Ei mitään. Musta hyvä toi termi, toi between cars. Tää on nyt semmonen, tästä ei voi nousta. Niin, mä en voinut nousta, ja sit kun Anni ei aja, niin mä en voinut sanoa silleen, että hyppää sä tähän puikkoihin ja ajaa sitä eteenpäin, että mä käyn nyt niinku murjaseet tossa. Mut se oli niitä kahden luukun välissä. Joo, siis kun siinä on, tässä on tää luukku, mihin maksetaan, joka on kakkosluukku. Joo. Ja sitten on ykkösluukku, mistä... Mitä vittu, Tomi, et sä voi olla noin lapsellinen? Repetitkö oikeesti silleen, että Ville sanoo kakkosluukku? Repesin syy, että sä rupeat piirtää kaavio kahdesta luukusta ja autosta. Niin, mutta miten sä repesit mut siinä siis, kohdaa, kun mä sanoin, että kakkosluukku? Kun mä katsoin, siis, kun sä piirsit just siinä. Ja sit kun tää mäkeessä on ihan erilainen, niin kun riippuen siitä, että Kivikonmäkissä on noin, että ykkönen on eka ja kakkonen on toka. Ei, mä vaan naurattin, että sun oma luukku oli kahden luukun välissä, se vaan nauratti. Siis, mut kaksi luukkua oli auki. Missä kohtaa teidän auto oli? No niin, elikkä Lexus oli tässä. Tässä on Lexus. Joo. Ja tässä, sä tiedät Kivikonmäkissä, niin siinä on vähän hankala semmoinen kulma. Se on, joo. Ja mä olin päässyt sen kulman ohi. Legendaarinen Kivikon kulma.
kuitenkin silleen, että mä niinku, näin kun se Lexus-kaveri heilutteli tässä näitä kortteja, niin tässä me oltiin. Ja täällä takaa tuli siis, sieltähän tulee niinku kahdesta suunnasta auto. Mun kysymys on, että tavallaan, että jos olisi noussut autosta ulos, mennyt tuonne kulmalle, tai Annin kulmalle, ja mä en tämmöinen torttu toho. Joo, paitsi että se ei ole kuollut kulma, koska siinä on, jos sä saatut muistaa, ai niin, siinä on helvetin iso liikenneympyrä. Että siinä ei ole niinku, ei tiedä se mitään mahdollisuutta. Mutta on jännä pohdinta, tämä on taas filosofinen keskustelu, että mitä Tomi olisi tehnyt tässä tilanteessa, jos sulla on vaihtoehtona kakat housuun tai julkinen kakkaaminen? Pitäisi johonkin ylioppilaskokkaiseen tulla tämä kysymys. Esimerkiksi filosofia. Filosofia sekä matiikka. Varsinkin kun tätä lähdettiin piirtämään silleen, mä ajattelin, että tämä on rakennus, mutta tämä ei ollutkaan rakennus, kaista. Vaan se on kaista piirretty. Siihen. Ja kun tämä tilanne ei siis päättynyt mitenkään tähän, vaan niin kuin Anttikin, joka aggressiivisesti käy Kivikonmäkissä, niin valitettavasti niin hyvä paikka kuin se onkin, niin se on todella hidas. Et sen jälkeen, kun ollaan päästy tästä kakkosluukosta eteenpäin, niin tässähän on vielä, ja tässä se vasta alkoi yltyä. Eli Lexus-mies odotteli tässä ja meikäläinen tässä. Mutta siinähän on niinku aika suojainen paikka. Nyt jos olisit mennyt tuohon niinku talon ja auton väliin. Niin tässä. Niin, siihen. Niinku se, siinä olisi niinku korkeintaan nähnyt Lexus-mies takapeilistä, niin, takana tulija ja sit kassa. Ja Lexus-mies olisi ansainnut nähäkin. Kyllä. Pakko kertoa nyt, kun olen vanhempainvapaalla tässä ollut ja on niinku hektistä elämää, niin välillä käyn hakemaan Kivikon mäkistä kahvin. Ja vaikka siellä kestää kauan, niin mä menen autokaistalle, koska mulla on niinku omaa aikaa siinä, kun mä vaan seisosin jonossa. Joo, joskus sä oot tuonut mullekin. Se palvelu on nyt hävinnyt johonkin. Se on joo, sitä en nyt kuulunut. Mutta yritän jatkossakin muistaa. Mutta siis filosofinen keskustelu, jos on, ei niin, no kerro eikä tarina loppu, mitä tapahtuu. No sitten vihdoin ja viimein Lexus-mies sai ateriansa ja me mentiin. Ja mä olin tässä kohtaa jo todella kärsivä. Sitten mä ajattelin, että mitä mä teen, otaks mä ne safkat siihen ja meen sitten, laitan auton tuohon parkkiin ja meen sisälle vääntää. Vai ajaks mä sitten sen niin kuin 3 minuuttia himaa? Ajoit. Mä sitten ajoin. Joo. Ja sitten mulla oli koirat peräkontissa, sitten mulla oli kaupasta ostettuja ostoksia ja kaikki, siis semmoinen, niin kuin teetkö logistiikan ajatteleminen siinä tilanteessa, niin se on niin kuin ihan mahdot. Mä sanoin vaan niin kuin rouvalle, että nyt niin kuin hoida. Tuliko jo hikipintaa? Ja... Joo, mulla oli hiki jo täällä. Oliko penkkilämmitin pois päältä siinä vaiheessa? Mä laitoin sen. Niin sit, kun... Pitis laittaa musiikit pois, kun stressasi. Piti. Yes. Ja sitten sit, kun se tilanne oli oikeasti semmoinen, että kun mä istuin vaan ihan hiljaa ja hikisenä, ja sitten Anne, että mitä pitää tehdä? Mä sanoin, että ei puhuta nyt mitään. Siis mä sanoin, että ei puhuta mitään. Ihan niin kuin se hiljaisuus jotenkin parantaisi. Joo, mutta silloin pystyy keskittyä paremmin. Mutta mä olin todella lähellä. Että mä siis tässä kotimatkallakin niinku oikeasti antanut mennä ja siinä on vielä niitä hidaste töyssyjäkin. Mutta kyllä mä aika riskille, jos sä oot ollut noin viime tingassa, sä oot jatkanut vaan matkaa autolla. Niin, mutta se oli jotenkin siis... Koska sit mä näen, taas riski mennä sisään. Varattuna toi niin, just se, että mieluummin autossa housuun kuin mäkin niin kuin jossain tuon sisätiloissa. Koska siis jos mä olisin noussut autosta ulos, niin mä tiesin se siinä kotipihalla, että niin tää on no turning back. Että mä en pysty tästä enää palaa takaisin. Ei sulla pitänyt tässä luukulla, kun sä saat ruuan, niin kysyä, että onko teidän vessa vapaa? Joo, ja niitähän ei vittuukaan kiinnosta. Ei. Tai anna mulle 4 paperipussia. Niin. Toi Lexus-mies maksaa. ei kysy tästä kakkakeskustelua, mutta filosofista kysymystä, mutta mikä on teidän, niin tai onko teillä loppunut kate kortista keskeen, ja mikä on niin kuin hirveän kokemus, mikä semmoiseen liittyy? Mä voin kertoa tähän alkuun yhden, niin saadaan tarinamoottorit käyntiin. Siis tämä on niin kuin ensimmäisiä varmaan niin kuin jotain business-tapaamisia oman firman nimissä. Hienossa ravintolassa Helsingissä. Oman vasemmistolaisen firman. Joo. Me sosiaalinen veroja. Yritys. Niin, me maksetaan vähän enemmän veroja. Verottaja sanoo, että 20 pinnoja. Annan kortin. Mä maksan nämä kaikki. Äijä lähtee ja tarjoilija lähtee. Ja sitten tulee silleen, mutta hieno ravintola, niin... Hienovaraisesti. Hieno, erittäin hienovaraisesti. Joo, tämä kortti ei, ei toimi. Joo. Siinä niinku tajuu, mikä tilanne on, laskee silleen saldoi. Joo, se tietokone rupeaa aika nopeasti. Joo, sitten ota tuossa plussakortilla jotain. Toisella kortilla. Toimiko se? Toimi. Se onneksi toimi, mutta siis
kyllä mä niinku olin jo valmistautunut siinä, että mun pitää niinku sanoa, että niinku sanoa totuus ja, tai keksii siihen jotain värikynää ja niinku pyytää sitä toista tyyppiä maksaa sen, mutta hävetti ihan helvetisti, vaikka mitään ei niinku oikeastaan tapahtunut, mutta hetken oli silleen sykkeet aika korkealla. Siis mua jostain syystä pelottaa siis joka kerta, kun mä maksan firman kortilla, vaikka niinku tietää, että sehän nyt on niinku kaikista eniten se kortti, missä pitäisi olla niinku katsottu, mutta aina on se kuumotus siitä. Joo. Ja sitten, että joutuuko tässä niinku säätää ja siis ehkä enemmänkin se, että se tilanne on tosi nolo, jos joutuu silleen, että se kortti ei toimi ja joutuu vaihtaa toisen kortin. Mutta mulla kävi siis itse asiassa Mäkkäriin liittyvä hauska juttu mun tyttärelle. Kun se meni kaverin kanssa koulupäivän jälkeen käymään Mäkkärissä ja se ei siis muista tunnuslukua omaan jostain syystä ei muista tunnuslukua omaan pankkikortin. Sitten voi kirjoittaa sen korttiin. Niin mä tiedän. Siis, tai periaatteessa voisi siellä varmaan maksimissaan, tiedätkö, tyyli 30 tai mitä tuommoinen nyt ei, niin kuin, minkälaisia rahasummia se tarvii. No, niin kuin ensimmäinen logiikka on silleen, että soittaa äidille, joka ei pysty absoluuttisesti tekemään mitään, koska hänellä ei ole niin kuin, sattunut syystä niin kuin accessia tileihin, siis, että hänellä ei niin kuin siihen tiliin käytö oikein. Sitten hänen äitinsä soittaa minulle, että voitko hoitaa taas, ja sitten minä soitan hänelle. Ja, no, mä oon täällä Mäkkärissä, ja tämä ei toimi. Ensimmäinen kysymys on se, että Otko fyysisellä kassalla maksamassa vai hoidatko tätä asiaa automaatin kanssa? Joo. Sitä vastaat automaatin kanssa. Sitten, hyvä, nyt ei ole mitään hätää, sä et ole menettänyt kasvoja. Automaatit ei paheksu. Ei ole mitään hätää. Mm. Sitten mä rupean miettimään, että mä sanon, kokeile uudelleen. Sitten mä katsoin, mitä muita maksutapoja. Sitten, onko siellä MobilePay? Tietysti mä olin tarkistanut tyttären tiliä, että onko siellä rahaa. Oli rahaa ja kaikki oli niin kuin ok. Sitten MobilePay. No, mä en tiedä, miten MobilePay toimii niin kuin ravintolassa. Mä en ole ikinä maksanut tai muuta, mutta ilmeisesti siinä on joku logiikka, että sun täytyy niin kuin, käyttää sitä niin kuin QR-koodia tai muuta. Se ei toiminut. Sitten mä keksin, että mulla on tämä Macin appi. Mähän tilasin sille Macin appillä pöytään. Mä sanoin, että kerro mulle, mikä se pöydän numero siellä on. Tadaa. Mahtavaa. 3 minuutissa oli siinä. Ja tässä on toinen syy, minkä takia kannattaa Macin appi asentaa. Toinen oli se ilmaiset kahvit palautteesta, niin suositellaan. Näin on. Kirjoita pöydän numero tilaukseen ja sitten se istuskeli. No toi on kyllä siistiä. No ihan siis helvetin, koska viimeinen vaihtoehto olisi ollut se, että mä olisin hypännyt siis autoon ja ajanut sen 1,5 kilsaa niin kuin maksaa hänen ostoksensa. Kivikon Mäkkiin just. Siis mä haluan häätänyt ne tortut sinne. Mä haluan ton kokemuksen, että mä menen pöytään ja sitten Ville soittaa. Mikä sun pöytäis? Mitä sä haluat, mä sitten yllätä, mutta... Sä voit tehdä ensi kerran, kun sä meet Mäkkiin, niin call me. Joo, koska mä haluan tää. Call me. Asennetaanko kaikki appit? Tarvitaan toisillemme safkat. Joo, hoitakaa. Joo, toi on hauska idea. Mä oon nyt täällä Kivikon Mäkissä pöydässä 5-0. Se on vähän... Yllätä mut! Joo, se on vähän niin kuin, tietenkö se pimeä ravintolakonsepti. Että ei tiedä, mitä tulee eteen. Oi että. Hei, nyt on hienoa. Hoitakaa tää. Tää on niinku McDonald's Kindermuna yhdistelmä. Tää on kyllä siistiä. Hei mä siis oudosta tai jännistä ravintolakokemuksesta, niin varasin katsottiin eilen siis niinku Lontoon semmosia vähän niinku erikoisempia rafloja, niin varasin tämmöseen, en edes tiedä mikä se on, siellä siis pystyy interaktiivisesti muun muassa katsomaan, kun kokki tekee sun sashimia, siis siinä niinku joltain digiscreeniltä sun pöydässä. Ja. Mä luulin, että sä sanot, että se ei ehkä ole Lontoossa, se on ehkä Losissa, on semmoinen ninja-ravintola, missä kaikki tarjoilijat on ninjoja, ne hiipii ja yllättää sut, ja jossain verhon takana, että se olisi kans ollut hauska. Joo, se olisi makea. Joo, mutta siis toi on niinku tommonen, ja sit siellä on niinku se on jotenkin niinku, siis silleen, että sä maksat sinne tietyn hinnan, ja sit sä saat tilattua niitä niinku pädeltä niin paljon safkaa kuin huvittaa, nice. ja niinku susit ja muut on niinku ikään kuin kuuluu siihen fiihin, mutta just, että siellä on kaikkia tommosia kivoja koukeroita, että sä näet, kun kokki duunaa sitä sun. Muista kuvaa video. Ehdottomasti. Katsotaan lomakuvat. Ehdottomasti. Katsotaan lomakuvat sitten jaksossa. Milloin sä olit lähdössä? Viikon päästä. Perjantai. Noniin, te olette kaikki reissaamassa koko ajan. Mäkin lähden Ouluun. 23. päivä helmikuuta. Olitko se illanisäntänä? Illanisäntänä. Remaakkaanko meet? Kyllä, remaakkaan. Baari 4-5. Kyllä. Saanko vielä yhden asian käydä? Kai. Sellaisen mielipidekysymys. Totta kai. Niin, sauna. Mä piirrän vielä kuvan. Ei, okei. Okay. Olette autoilemassa. Tässä menee pieni tie. Autokoulu. Koe. Ei ole autokoulukoe. Ei, mä halusin vaan, musta kiva visualisoida, kun mä pääsin visualisoinnin makuun. Anna mennä. Ja olette kääntymässä vasemmalle. Sillä nyt ei ole väliä, että voi vaikka kääntymässä oikealle tai muuta, mutta sillä ei oikeastaan väliä. Olet kääntymässä. Tai ajamassa suoraan. No niin.
No, joka tapauksessa niin tässä ei ole valoja. Joo. Joo. Eli sit voi vaan hujauttaa menemään. Sit voi vaan hujauttaa menemään, kunnes sä kuulet erittäin voimakkaat hälytysajoneuvoäänet. Mm-hmm. Joo. Niin mikä on niinku ihmisen reaktio? Mä olen siis tää ensimmäinen auto tässä, niin mun reaktio yleensä, kun mä kuulen hälytysajoneuvoäänen, niin on se, että mä... Niin, ja kun mä tiesin, että se ei tule takaa, vaan se tulee jostakin muualta. Tää katu on siis Sturen katu. Joo. Et mun täytyy niinku kuitenkin pikkusen niinku silmäillä, että mistä se tulee. Vähän, mitä tapahtuu, niin, mistä tulee. Mm. Niin mitä tekee tää mun perässäni oleva auto? Rupee vittu tööttäile. Että nyt on kiire. Ei. Joo, siis se tööttäili 5 kertaa. Ja sit me päästiin, mä nähtiin, että se hälytysajoneuvo menee ohi. Ja. Ajettiin tänne näin se auto ajaa mun perään. Ja ensimmäistä kertaa mun elämässäni mä sanoin niin kuin Annille, että vittu, nyt mä nousen tästä autosta. Kyllä. Ja mä käyn sanoa silleen, että vittu, mikä kyrpä sä oot. Joo. Joo. Koska ja siis ei voi olla niin, että hän ei olisi kuullut, koska se kuuluu todella voimakkaasti ja todella läheltä. Mm. Niin, olisiko mitään kommentteja? Niin kuin, että miten, toimiinko minä jotenkin huonosti, ei, että en lähtenyt ajamaan? Tämähän ihan selvä. Mm. Ihan selvä tapaus, että mutta mä pelkään, että hänellä ei kova vessahätä. Niin. Ja hänellä oli ehkä musiikki pois päältä tai jotain. Niin. Mutta onhan toi nyt aivan... Mutta se kuuluu siis, mä korostan, se ei ole mikään niinku hiljainen hälytysääni. Mutta nousitsä siis, kävitsä sanoa mitään? Mitä tapahtui? En mä, siis kun vaimoni erittäin pontavasti kielsi. Mähän venin siis aivan hirveät kilarit. Ihan oikein. Ja mun mielestä, siis jos ei näille ihmisille käy sanomassa, koska mä olin ennen se just, että ei mennä sanoa mitään. Joo. Nyt mä oon sitä mieltä, että jos ei näille ihmisille käy sanomassa, niin niiden käyttäytyminen tulee jatkumaan. Niin, kun monesti pitää mennä, mutta siis mä olin siis ehkä ihan hyvä, että mä en mennyt, koska mä olin niin raivoissa. Siis mä olin niin raivoissa, että mä olisin varmaan avannut sen ikkunan ja vetänyt turpaa. Sanoiko Anni sille, että ei kannata, se on poliisiauto? Niin, tai se, kun se, niin kuin, tiedätkö, no me ei oltu Itä-Helsingissä, me oltiin Vallilassa, mutta niin kuin Itä-Helsingissä varsinkaan kannattaa mennä, koska voi oikeasti saada niin kuin puukosta. Tämä oli mielenkiintoinen, koska eilen kävi vähän samankaltainen tilanne itselle, oli hermot kireellä. Ajoin siis Oulun kylässä, siellä on ensinnäkin lunta ihan helvetisti ja tiet aika kapeet ja lunta aurattiin koko ajan pois. Mun edessä on yksi auto, valkoinen Mersu, ja sen edessä on rekka, jossa on lunta. Ja se rekka pysähtyy tähän ja lähtee niin kuin pakittaan tonne noin. Tämä Mersu, mikä on niinku rekan ja mun auton välissä, ajaa niinku, vilkuttelee valoi ja ajaa niinku ihan helvetin lähelle sitä niinku rekkaa. Ja niinku todella lähelle. Mikä se funktio niinku oli? Sitä ärsyt. Minne se oli menossa Mersu? Mersu on menossa eteenpäin, mä oon menossa eteenpäin, rekka on niinku, sen on pakko pysähtyä tähän ja sit vääntää. Niin, se oli menossa tonne. Siis niinku jotakin... Niin, hakee lunta silleen, että niinku kuorma-auto. ja sitten se on jo niinku tässä, että se ei niinku enää, no ois se voinut jättää sen kesken, mutta jos sä haluu mennä tonne, niin toi on se ainoa tapa. Ja tää ajaa niinku ihan helvetin lähelle, sit mä oon tälleen takana käyn todella kuumana, niinku että vitsi mikä mulkku, ja et ärsyttää, ja tää on tosi tarina. Mä oon menossa Mustaan Pekkaan, ja toi... No ylläri, sinne missä kaikki vasemmistolaiset käy. Ja toi auto ajaa mun edellä Mustaan Pekkaan, mä tuuletan tälleen, jes, nyt mä meen sanoon silleen. Mä näen, että se on semmonen vanha äijä, ja se on niinku tosi niinku jotenkin vihasen näköinen. Ja mä oon silleen, että mä etin sen tuo kaupassa, ja meen sen taakse, ja niinku sanon silleen jotain, niinku, että onko se aina niinku tommonen mulkku liikenteestä, tai jotain tämmöstä, ja mä en löydä sitä enää sieltä. Ja sitten mä hetken ajattelin, että mä jään tähän parkkipaikalle venaan, että se tulee sieltä kaupasta takaisin. Ja sitten mä olin, että ei kenenkään ajan niin kuin järkevää käyttöä ja mä oon isompi ihminen kuin tätä. Mutta siis mä olin todella kuumana. Mua ärsytti se, koska siis siitä ei se kuski olisi voinut mitään muuta tehdä siinä. Mutta jättää sen vaan kesken ja toi tulee niin kuin tosi lähelle siihen. Ja niin kuin, se on näiden tyyppien duuni. Siis. Se mua niin kuin eniten syllättää, että sä rupeat niin kuin noita ammattia... Niin, yrittää tehdä tiet paremmaksi kaikille. Ja niin, kuin... niin ja niin kuin ylipäänsä parantaa. Ja siis niin kuin ylipäänsä rekkakuskit ja ruoka... Siis nehän tuo sinne vittu Mustaan Pekkaankin sun safkat. Että et sä rupeat sielläkään vilkuttelemaan valoja. Että me vittuu sit edestä, että mä pääsen ostamaan mun juustot. Ja sit just silleen, että mihin sulla on noin kiire? Tässä menee niin kuin 30 sekkaa. Mut mä aina mietin tommosessa tilanteessa, että jos on tommonen niin kuin... No mä en tiedä, minkä vuoden Mersu se oli, että oliko siinä kuin... Ei ollut EU-kilvet, sanotaan näin. Okei. Okay. Mietin vaan siis sitä, että onko se asenne, millä sä pärjäät siellä kapitalistisessa maailmassa toi.
Että sit liikenteessä se ei ehkä sovellu kaikille, mutta sä oot tottunut, että kun sä menet törkeästi ja tööttäli, että painat ohite, niin silleen se vaan menestyy ja se jatkuu kaikki niin elämän osa-alueella. Tai että ehkä hän oli joku meditaatioharrastaja, että tälleen mulle niin opettaja on sanonut, että näin mä... Ilmaisen tunteita niin, maailmassa heti. Tulee parempi näin. Oli se muutos, mitä haluaisit nähdä. Kyllä. Ah, hei. Semmonen. Tiivis ja ytimekäs. Se oli semmonen. Jakso. Joo. Vähän lyhyt, niin kuin vähän oli moni muukin juttu tänään. Vähän jo 15 minuuttia sisältö loppujen lopuksi, kun leikataan kaikki turha pois. Ei. Kyllä. Ja ei muuta kuin Tomi, kivaa lomareissua. Hei, koska ja... meillä on seura, tuleeko meillä joku pitempi breikki tähän, koska... No, meidän pitää katsoa kalenterit. Voi olla, että tulee viikon ylimääräinen breikki. Mä luulen, että tulee. Katsotaan. Mm. Joo. Joo. Teistähän se on kiinni. Minä olen täällä koko ajan. Joo, mutta tullaan takaisin, kun tullaan. Tullaan takaisin. Kiitos. Noniin, kiitos. Moi.